Siitä vaan me pistetään pystyyn tämmönen talon toimikunta, joka ratkaisee tämmöset asiat. Okei. Mä sanon huppa, hei, taas kostolle vein, laitetaan paini, kyllä kirpaisin. Mä sanon huppa, hei, formaatissa kilpailija jonottaa kakulaen. Pian tuhkaat ne aiheena menee! Tees kodinaikan ihan itselleni! Euroopan epäonnistuneen putis äiti! Me ei jotain kamalaa tosi teemeen sontaa! Vaikka sitä rahaa! Älä katso sitä, vaikka katsoisit katsoa! Pyssyllä sekä saarnaa. Aikaan taas kansoja katolla lista. Isämaata orjia sekä nuoria. Badass Brass Band!
Mahtavaa meininkiä, mahtavaa meininkiä. Ja meillä on vielä kaksi...